No niin, moi, se on huomi, tulkaa pelaajatelma, moi, ja nyt on toinen päivä, kun ollaan kipeänä, ja joo, tosiaan, enää en ole vielä mitään kuumetta, mutta tosiaan eilen tai mulla oli se 37 ja jotakin kuumetta, ja kuten kuulette, niin vieläkin on vähän ääni rikki kautta painoksessa, ja nuha on. Mutta joo, sinne ei oikeastaan maha mitään. Bi. Kertokaa mua komia bassoääni. Miten tykkäätte jo asuin tämmösiä videoita tekemään? Kun on bassoääni. Yes, box. Mutta joo, tosiaan. Mä oon tänkin päivän oikeastaan vain. Eli tämän yhtä videota ja sitten joka tulee ehkä lähipäivinä. En tiedä, saa nähdä, mutta joo, joo. Oikeastaan tänäkään päivänä mä en ole oikeastaan tehnyt sen kummempaa tosiaan kuin katsoa YouTube-videota ja sellaista. Ja joo, tosiaan. Joo. Eikä ole mulla se asen kummempaa, että toivotaan, että huomenna on jo parempi olo ja tälleen, mutta joo. Sori, että mä oon kipinä, en mä tiedä mikä on mitään. Näitä pyydä ja anteeksi, meikä vaan pysyy plunssa, ja ei. Kertokaa ihmiset, onko teillä ikinä pysyy plunssaa. Oi, tosi kiva tietää ja tälleen. Juu, mutta joo, tosiaan. Tykkää video, aina tilaa kanava, jopset mitä sä teet. Ja muita myös ihmisiä, jotka kanavaa kavereille, vielä tälle ja tolle ja monne ja kolle ja joo, mutta joo. Heittäkää video ihan alas. Ja joo. Mutta joo, no ihan nyt kävi jo ajan jakomaan. Se on mulla moi moi.